sitten me videolla. Ei tee jo. Tein jo. Niin sitten videolla. Älä tee. Ruotsis tarvat muuta. Nahoi. Nahoi milti vä? Nahoi. Kaikki nahoi. Kaikki nahoi vä? Kaikki nahoi. Mä tiedät, että ruotsisessa on venäkin estero vä? No sitä. Asta takoja. A missä arvat siis ikkäkin? Se on aina. Kuule, mä vaatan siinä punainen kaupan vähän. Täytyy muistaa, että se on teikkiä. Mä lähden kaltukka tökkimään ja... Meillä on minkin buffel praadakotti seljas kohe näha. Ja see on keskinnä turult ostetud. Keskinnä turult, okei. Miks sa sinna lähen nüüd ometi? See on keskinnas ja sa ei viitsi minna ja... Mina... Mina viitsin minna. Teppaksid sa koju.